Moro YouTube! Ja nyt tulee Food Draft osa 2 ja ei siinä muuta, mennään pelaamaan. Tosta Formation otan 4-2. Noin ja sitten Kuutuja kapteeniksi otan Neymar tosta. Sitten toinen hyökkääjä. No täältä ei tullut mitään. Ei, tuli. Sergio Aguero. Sitten tänne tulisiko mitään hyvää? No ei tullut mitään hyvää. No Mattheus tosta saadaan vähän kemiaa. Sitten tähän joku Di Maria. Tulisko? No ei tullut, mutta otan tosta Mesut Özil, niin saa vähän Aguero kemiaa. Sitten keskikenttä. Tai tämä CDM. Toinen CDM. Jee, me saatiin Pele. Tosta vaikka tuo. Sitten tänne. Tuohon. Entäs tänne? No tänne ei tullut mitään, mutta otan tosta vaikka Lollo. Tänne tuo jätkä. Noin, tänne. Jefferson. Saadaan vähän kemiä. Sitten maalivahti. Joo. Tuosta tuo. Sitten vaihtopenkki. No. Otetaan vaikka Nils. Sitten toinen vaihtopenkki. No, otetaan tosta Fernando. Sitten Matuidi. No vaikka Courtois. No, tänne. No sieltä tulee sitten Lionel Messi. Ahaa. Sitten tänne. Laitetaan Peter Cech. Sitten tänne. Gomez. Maalivahdiksi. Sitten tähän. Otetaan vaikka Thiago Motta tosta. Ja sitten vaikka Higuain. Ja tähän. Otetaan vaikka tuo Alan. Sitten tähän. Otetaan Javi Martinez. Sitten viimeinen reservi. Tän hyvää. No ei tullut hyvää, mutta no. Otetaan tosta Jesus Game. Ja sitten me vaan Sitten palataan sitten kun mä oon tän rakennellut. Joo, eli tämmönen tiimi me sitten saatiin. Elikkä no, tässä on 7-4 chemistry ja mä oon ihan tyytyväinen. Ja sitten tehdään toinen joukkue. Sitten tosta tuu, sitten no, mennään 4-3-1-2. Mikä tulee kapteeniksi? No, otetaan tosta Gareth Bale. Sitten hyökkääjä. Hyvä. No, otetaan tosta toi. Sitten tänne joku hyvä. Otetaan tosta vaikka nyt tuo Argadu Milk. Sitten tänne. Tosta vaikka Dennis, joku, en tiedä mikä onkaan. Sitten tähän joku, tulisiko Iniesta? Ei tuli Iniestaa, mutta tosta vaikka tuo. Sitten tämä. Marco Verratti. Sitten tänne joku, Roman Eremenko sinne. Ja sitten tänne, legenda. Me saatiin legenda. Sitten tänne joku hyvä.
tullut hyvää. Tää on aika hummels. Sitten tänne joku hyvä, no. Tän tuo. Sitten tähän joku hyvä. Tää on vaikka Juan Sommer. Ja sitten penkit. Tänne sitten vaikka Kurt Zouma. Sitten tänne. Otetaan tässä Zlatan Ibrahimovic. Joo. Anthony Griezmann. Mä en oo muuten tiennyt, että Zlatan Ibrahimovic ei enää pelaa PS Paris. PSG. No, ihan sama. Sitten tänne joku hyvä maalivahti. Ei mitään. Unohtakaa toi äskeinen. Sitten tämä tänne tulee joku hyvä, näitä hyvä, mutta otetaan tuo. Sitten joku muu kaarti. Sitten tänne joku. Mitäs tänne tulee? No otetaan vaikka Neymar. Tosta. Laitetaan se tänne LV:ksi. Sitten laitetaan Griezmann tonne. Saadaan vähän lisää kemistriä. Ja niin. Sitten tuo laitetaan tuohon. Ja sitten tänne joku, no. Otetaan Petr Cech. Sitten tänne tulee jotain hyvää nyt. No. Tänne ihan hyvää. Otetaan tosta vaikka Higuain. Sitten tänne jotain hyvää. Sillä tulee sitten. Mennään ihan Sergio Ramoksilla. Aina se tonne. Ensin vähän tippu, mutta nyt tulee jotain. Jes, me saatiin Dani Alves. Laitetaan se tuohon. Saadaan vähän kemistriä. Sitten tänne toiseksi viimeinen reservi. Julio Buffarini. Ja viimeinen reservi. Otetaan tosta Moreno. Ja mä taas palataan sitten tähän sitten, kun mä oon saanut tän rakenneltua, että nähdään pian. Joo, eli tämmönen tiimi sieltä sitten tuli. Tässä on 6-7 chemistry. Ja ratingi on 86, elikkä oli tää ihan hyvä tiimi, mutta mä nyt lopettelen ja tilatkaa mun kanavaa. Seuratkaa Instagramissa, nimi on JustoBow09 ja me nähdään sitten seuraavaksi jonkun toisen pelin parissa.